Moro! Nyt olisi luvassa jatkoa sille aiemmalle ilmakiväärivideolle. Eli siinähän me testailtiin tätä Hudsania. Ja tällä siis pystyy ampuu kakkosnelosen läpi. Eli tämmönen on aika tehokas. Mut joo, tällä kertaa me testaillaan äänenvaimenninta, minkä mä oon itse suunnitellut ja tulostanut. Eli tämmönen kapistus. Ja tämä siis vaimentaa ääntä aika mukavastikin. Mä voin myöhemmin kertoa tästä rakenteesta sun muusta sitten enemmän. Tässä nyt vähän näkeekin, että millainen se on, mutta katsotaan sitä sitten myöhemmin. Eli kokeillaan nyt alkuun, että millaista ääntä lähtee ton vaimentimen kanssa ja ilman vaimenninta. Ja tästä lähtee siis tosi kova ääni. Tää kuuluu kilometrien päähän, kun tällä ampuu ilman vaimenninta. Niin tähän oli pakko tehdä tommonen vaimenni tai jonkunlainen. Mä suunnittelin sen netistä, katsoin vähän ohjeita ja niiden mukaan tein. Ja nyt siellä on paras versio tähän astisista, mitä mä oon kokeillut. Mutta palataan siihen vähän myöhemmin. Tämä ilmakivääri oli siis tää Hudsonin PT65SP. Turkkilainen tekeles. Kaliberi on tuo 0,25, 6,35 milliä. Joo, ja tällä kertaa on tämmösiä pellettejä kuin RVS Superdome. Ne on kohtuu painavia jo. Saanko mä auki täältä? On niin kylmä täällä, että on vaikea saada tämmösiäkin auki. Mutta joo, tän näköisiä. Ne on yllättävänkin painavia. Joo, niitä testaillaan ja en ole aikaisemmin testannut vielä just siltä ostin. Ja sitten äänenvoimakkuusmittari on tämmönen Autuulin tekeles. Joo, ei tällä mikään tullut yhtään mitään noista mittauksista. Oli se näytteenottoaika vaan liian pitkä ilmeisesti tuolla noin ja se on tosi lyhyt kun ampuu se aika mikä se on se kovin ääni, niin kokeillaan jos täällä on tuo impulssimittaus päällä, niin tää on tosi nopea, niin kuin huomaatte varmaan. Täällä on tuo Dayton Audion mikki, tää näyttää vaan 110 desibeliä, niin se kyllä voi mennä yli nyt, mutta no katsotaan. Mutta mä ajattelin, että mä kuvaan tästä mittaria ja sitten hidastaa vaan sitten videota ja katsoo, että mikä on se maksimi sitten. Mä vähän luulen, että tuo kyllä menee maksimiin. Ainakin menee ilman äänenvaimenninta, mutta en tiedä tuon äänenvaimentimen kanssa. Joo, mutta kokeillaan nyt näin, jos vaikka nyt onnistus. Joo, sitten vaan uusinta testiä. Onnistuisiko näin? Joo, kokeillaan. Millaista lukemaa se tulee? En tiedä mitä lukemaa se näytti. Mutta kokeillaan vielä ampua pari kertaa.
Joo, sitten jotain äänenvaimenin pois ja kokeillaan uudestaan sitten vaikka tuo 3 kertaa. Joo. En tiedä yhtään minkälaista lukemaa sitä nyt tuli sitten, mutta mennään katsomaan. Ja mä veikkaan, että siellä aika paljon eroa kyllä oli, kun ainakin korvakuolla on varmaan 10 desibeliä tai jotakin, mutta en tiedä paljon sitten on tämän mittarin mukaan. Ja tämähän näyttää siihen 110 tai johonkin asti vaan maksimissaan. No niin, tutkitaan sitä äänenvaimenninta. Tässä on siis 2 kappaletta nyt ja se siis tuostetaan näin pystyssä. Mutta tässä on tuo vaakamalli, niin mä pystyn näyttämään vähän miltä se näyttää. Katsotaan nyt vähän mitä tää näyttää sisältä. Eli tää on niinku tämän näköinen. Eli täällä on tämmösiä kammioita, mikä pienenee koko ajan kauemmaksi mentäessä. Ja tämä niinku toimi niinku näinkin omien testien perusteella parhaiten. Toki mä en mitenkään millään mittarilla mitannut tai mitään ihan korvalla, mutta näin oli hiljaisin. Eli tämähän voi olla oikeasti tosi huono, mutta mulla kun ei näistä ole kokemusta tämmöisistä oikein, että millainen niin kannattaisi tehdä, niin tämmöiseen lopputulemaan mä nyt tulin ja justiin tämmöistä tai tämmöistä mä niin kuin löysin tuolta netistä, netin ihmeisestä maailmasta, että jollakin oli tämmöinen tai tämän tyylinen toiminut hyvin, niin mä tämmöisen samanlaisen päätin tehdä sitten. Tai vähän niin kuin siihen ideaan perustuen. Eli täällä on tommosia niin kuin kartioita tuolla sisällä. Ja ne on vaan aina niin kuin vähän, aina tuo väri tulee pikkasen pienemmäksi tästä, kun mennään tänne tää piippua kauemmaksi. Ja täällä on se perus puolen tuuman kierre. Se on tää UNF. Tässä näkyy tää mun Kultus 3D:ssä oleva justiin tää sama värkki täällä. Ja tässä on molemmat mallit, eli täällä on universaali ja sitten on tää Hudsonin oma, että saa molempiin ton laitettua. Mut joo, katsotaan tätä nyt tästä vielä. Eli se on siis vaan tällainen näin. Ja jos jollakin on tähän jotain parannusehdotusta, niin pistäkää ihmeessä kommenttia, niin mä voin tästä suunnitella sitten vielä paremman version. Mä tähän ton reijän tähän keskelle, että tämä tuli olemaan 8 milliä tasan. Ja ne pelletit on 6,35 milliä, eli siellä ei hirveästi ole toleranssia. Mutta sen mä huomasin, että mitä pienempi toleranssi, niin sitä pienemmät äänet. Että sekin vaikuttaa siihen. Ja mä siis kokeilin semmoista, missä oli kokonaan tyhjä tämä vaimennin osuus. Ja sekin jo vaimenti aika paljon jo. Sitten mä tein yhdellä keskiseinämällä. Ja sekin vaimenti sitten vielä enemmän. Ja se tää viimeinen vaihtoehto oli tämmönen, missä oli näitä kammioita heti useampi. Ja tämä on aika lyhkänen kumminkin tämä näin, että jos tekisi vielä pisemmän ja lisää näitä kammioita, niin luultavasti saisi ääntä vielä pienemmäksi tehtyä. Ja tää on tosiaan on pakko tulostaa näin pystyssä, koska tuolla on nuo kartiot tuolla sisällä, niin ne on pakko tulostaa näin pystyssä, että ne saa tulostettua.
Ja täällä tosiaan näkyy tämä kierre ja siellä on O-rengas tässä, mitä vasten se kiristyy sitten tämä äänenvaimeni Hudsonissa. Mutta joo, tämmönen kapistus. Ja painoa tällä näköjään on 144 grammaa, ettei ole mikään raskas. Ja tästä ääntä pienenti sen yli 5 desibeliä siihen mittariin, mutta luultavasti oikeasti enemmänkin. Joo, eli kyllä noista tuloksista pystyy päättelemään sen verran, että kyllä tämmönen äänenvaimenin toimii. Mutta jos joku muu on suunnitellut tämmöistä vastaavaa, niin pistäkää ihmeessä kommenttia, niin mä haluan vähän kuulla, että teinkö mä tässä jotain virheitä tai muuten vaan parannusehdotuksia. Siellä muuten näkyy tuo tulos noilla uusilla pelleteillä ihan hyvin osu. Vaikka en nyt ihan tuohon tähtäykseen hirveästi panostanutkaan. Mut joo, eipä tällä kertaa tämä ihmeempiä. Morjens!